No niin, täällä sitä ollaan kirkasvalolampun katveessa. Tänään perehdyn semmoisen aiheeseen kuin loppaus. Se ei ole mulle oikeastaan kauhean tuttu viestinnän osa-alue, siksipä meneekin aiheeseen liittyvään koulutukseen. Mutta jos mä nyt arvelisin, mitä mun mielestä loppaus on, niin siinähän on kyse semmoisesta, että on joku ryhmä tai henkilö, joka päättää jostain asiasta. Ja tämä loppaa ja sitten yrittää vaikuttaa sen päättäjän ajatuksiin niin, että saisi niitä omia näkökantojaan esille. Negatiivisimmillaan loppaus on aika lähellä, sanotaan, että se voi olla pahimmillaan kiristystä tai lahjontaa. Mutta sitten taas positiivisimmillaan, niin sehän on sitä, että saadaan erilaisia näkökantoja johonkin teemaan esille. No niin, teidän loppausreportteri on täällä Eduskuntatalon portailla ja ilman mikrofonia, että saa nähdä kuuletteko mitään, mutta mitä mä oon tässä päivän aikana loppauksesta oppinut, niin kolme asiaa. Eka on tämä ajoituksen tärkeys. Eli asioita pitäisi lopata jo asioiden valmisteluvaiheessa. Et siinä vaiheessa, kun niistä tulee julkisia asioita, että nyt joku asia on menossa eduskunnan käsittelyllä tai muuta, niin on niin kuin erittäin too late. Me kuultiin sellainen esimerkki, että kun Suomen valtion budjetti on ollut vähän himpu alle 54 miljardia euroa, niin itse asiassa eduskunnassa läpi saatuja muutoksia siihen budjettiin, niin niitä arvo on ollut vain 36 miljoonaa euroa. Eli kyllä se on ne valmisteluvaiheet, missä asioihin voi vaikuttaa. Toinen asia, minkä opin, on, että hankin leveämmät hartiat. Eli tarkoittaa sitä, että yksittäinen yritys tai yksittäinen yhteisö niin hyvin harvoin pääsee kuulluksi tälleen asiantuntijan roolissa. Eli pitäisi perehtyä siihen, että ketkä ajaa sitä sun asiaa tai kelle sille on merkitys. Ja yleensäkin, että kuka on se kohde, ketä sun kannattaa lopata. Kuka tekee töitä? Kuka tekee ne päätökset? Tämä nyt oli aika obvious, mutta kuitenkin. Sitten kolmas asia on se, että parhaimmillaan se loppaus perustuu tietenkin asiantuntijuuteen. Asiantuntijan kannattaa olla rakentava. Tarkoittaa sitä, että tarjoat jotain semmoisia vaihtoehtoisia näkemyksiä ja kerrot eri päätösten vaikutuksista. Ja sitten oli tärkeä juttu myös se, että tunnet myös ne vasta-argumentit ja osaat perustella sen oman näkökantasi. Näillä eväillä lähdetään kokeilemaan lobbausta. Moi moi!